Hyvät katsojat, tervetuloa Haluatko miljonääriksi -ohjelmaan. Voit voittaa 1 000 000 virtuaalimarkkaa vastaamalla oikein 15 kysymykseen. Vastasit oikein. Voitit 500 markkaa. Oikein. Sinulla on nyt 1000 markkaa. Lukitaanko C? En oikein jaksa uskoa tätä, mutta se ei ollut oikea vastaus. Totta kai se on. Sinulla on nyt 500 markkaa. Sinä haluat vastata B. Oletko tyytyväinen vastaukseesi? Siis lopullinen vastaus. Oikein. Sinulla on nyt 1000 markkaa. Sinä haluat vastata B. Lukitaanko vastaus? Valitan. Loistavaa. 1 000 000 kiitosta. Katsoppa tätä. Se on 1000 markan arvoinen. Vastauksesi on 1000 markan arvoinen. Mieti rauhassa, sillä sinulla on vielä kaikki 3 oljenkortta, 50-50, kilauta kaverille tai kysy katsomolta. Päätit kysyä katsomolta. Nyt on katsomolla tilaisuus auttaa kilpailijaa. He ovat varmoja, että se on C. Noudatatko katsomon neuvoa? Oletko ehdottoman varma? Valitan. Se oli oikea vastaus. Sinulla on 2500 markkaa. Mieti rauhassa, sillä sinulla on vielä 2 oljenkortta jäljellä, 50-50 tai kilauta kaverille. Onko tämä lopullinen vastauksesi? Sinulla on nyt 5000 markkaa. Onneksi olkoon. Tämä on viimeinen kysymys, johon vastaamalla väärin voisit vielä joutua lähtemään. Sinun ei ole pakko vastata, jos et halua. Onko se lopullinen vastauksesi? Vaikutat varmalta. Ja syystäkin, sillä voitit juuri 10 000 markkaa. Olet voittanut 10 000 markkaa, jonka saat pitää varmasti. Onko tämä lopullinen vastauksesi? Sinulla oli jo 10 000 markkaa. Nyt sinulla on 15 000 markkaa.
Hyvin menee. Sinulla on 15 000 markkaa. Tutustupa 30 000 markan kysymykseen. Haluat siis kilauttaa kaverille. Muista, että sinun ei ole pakko noudattaa hänen ehdotustaan, mutta soitetaan saman tien. Osmanit olivat niitä turkkilaisia johtajia eli moguleita. Selvä, Ville. Hieno vastaus. Kiitos avusta. C on Villen mielipide. Voit valita sen vastauksen, mutta luotatko häneen? Valinta on sinun. Sinulla oli 15 000 markkaa, mutta ei ole enää. Vastasit juuri väärin ja menetit 5 000 markkaa. Oikea vastaus oli A. Voitit 10 000. Homma on hoidossa. Loistavaa. Olet 15 kysymyksen päässä miljoonasta. Totta kai se on. Sinulla on nyt 500 markkaa. Lukitaanko vastaus? Oikein. Sinulla on nyt 1000 markkaa. Sinulla on nyt 2500 markkaa. Mieti rauhassa, sillä sinulla on vielä kaikki 3 oljenkortta, 50-50, kilauta kaverille tai kysy katsomolta. Sinun ei ole pakko vastata, jos et halua. Onko se lopullinen vastauksesi? Olet oikeassa. Sinulla on 5000 markkaa. Sinulla on vielä kaikki 3 oljenkortta jäljellä. 50-50, kilauta kaverille ja kysy katsomolta. Oikea vastaus oli C. Selvä. Homma on hoidossa. Aloitetaanpa uudelleen.